Tervetuloa harjoitukseen numero 5. Eli tässä harjoituksessa numero 5 me tullaan mallintamaan tämä teräsosa tässä näin. Me aloitetaan se mallinnus tästä alaosasta. Mallinnetaan tämä levy ensin, jonka jälkeen tehdään tämä ylempi levy tästä näin. Eli avataan toi FreeCAD tosta noin. Tyhjä tiedosto. Create body, create sketch. Valitaan taso, jolle me halutaan piirtää. Noin. Mennään takaisin tuohon piirustukseen. Eli meillä on tämä levy, jonka koko on 80, 85 ja paksuus 20 mm. Tästä näin, Center the Rectangle, klikkaa tuohon keskelle, 85 ja 80, Enteri, kaikki on vihreällä, eli OK. Right-klikki mennään tuosta tuulista pois ja pistetään tämä sketchi kiinni. Tässä meillä on paddy, klikkaa siihen, se kysyy sulta kuinka korkea, me sanottiin 20 mm, paina OK. Näin. Mennään takaisin tuohon meidän piirustukseen. Eli meillä on tuommoinen kolo tuossa noin, joka menee tuon osan läpi. Eli kolon koko on 30 kertaa 8. Tehdään semmoinen. Valitaan taso, jolla me halutaan piirtää meidän sketchi. Create sketch. Tästä näin rektangeli. Piirretään toi rektangeli noin. D-näppäimistöstä antaa sulle tuon mittatyökalun. Tai sitten valitset sen tosta noin. Näin me sanottiin 30 milliä ja 8 milliä. Klikkaa tohon, right-klikki mennään tuosta työkalusta pois. Tarvitaan tuommoinen external geometry. Klikkaa noin. Siinä on toi meidän external geometry. Mennään takas front viewhyn ja sitten klikkaa tohon pisteeseen ja tohon pisteeseen ja tästä näin constraint coincident. Se yhdistää noin pisteet noin. Fully constrained homma on OK ja tehdään toi meidän leikkaus tuosta läpi, eli meillä on pokettityökalu tässä näin. Se kysyy, kuinka syvän leikkauksen halutaan tehdä. Me halutaan, että se menee osan läpi, eli through all. Näin, ja painetaan OK. Päästään tähän vaiheeseen. Takaisin tuohon meidän piirustukseen me nähdään, meillä on 4 10 mm reikää ja etäisyys reunasta 10 ja 10. Okei. Klikkaa tuohon noin. Create sketch. Piirretään 4 reikää. 1, 2, 3, 4. Reikätyökalu on tuossa noin. Anteeksi, reijän piirustus. Valitaan tuosta noin. Right-klikki, mennään tuosta reikähommasta pois. D-näppäimistöstä ja määritetään tuon reijän halkaisijaksi 10 mm. Right-klikki pois. Nyt mä haluan tehdä semmoisen tempun, että mä haluan, että tämän pisteen etäisyys tähän viivaan on sama kuin tämän pisteen etäisyys tällä viivalla. Eli valitaan tuosta keskeltä toi viiva ja valitaan toi keskipiste tuosta noin. Ja meillä on täällä tämmönen constraint symmetric. Klikkaa siihen ja katsokaa mitä se tekee. Näin. Tehdään sama temppu tonne ylös ylhäällä oleviin reikiin, ympyröihin ja constraint symmetric. Se tekee näin. Nyt me halutaan tässä pystysuunnassa sama homma, eli valitaan noin tosta noin tuolla tavalla ja taas klikataan tohon ja huomaatte mitä se tekee. Sitten mä tarviin external geometrit. Eli external, right-klikki pois. Tuossa me nähdään, meillä on nämä 2 external viivaa. Nyt mä voin asettaa etäisyyksiä näistä viivoista. Eli D, klikkaa tuohon viivaan, klikkaa tuohon keskipisteeseen ja 10. Ja sama homma tuosta viivasta tuohon keskipisteeseen ja 10. Right-klikki, mennään pois. Tämä ei ole vielä fully constrained. Meillä on määriteltynä tämän reijän koko 10 mm, mutta nämä reijät, näiden koko ei ole vielä määritelty. Eli valitaan, tehdään näistä muista reijistä samankokoiset kuin tästä. Eli valitaan tämä tästä näin, valitaan kaikki ympyrät ja tossa meillä on tämmöinen constraint equal. Klikkaa siihen, se tekee sulle näistä, nämä kaikki muut reijät on kanssa 10 millisiä. Vihreänä koko piirustus, fully constrained, homma on OK, close tosta noin. Ja taas meillä on tuo pokettityökalu ja me halutaan sen läpi, niin through all. Noin. Nyt voidaan painaa OK. Ja nyt me ollaan tässä vaiheessa. Sitten meiltä puuttuu nyt tämä yläosa tästä näin. Me nähdään, että se on 7 milliä paksu, 50 milliä korkea
ja se on 50 tosta ja 30 tosta. Okei. Klikkaa tuohon, Create Sketch. Ensin me tarvitaan nyt nämä External Geometry-viivat, koska mä haluan kiinnittää sen polylinein siihen. Right-klikki, mennään tuosta toolista pois. Ja tuossa on tuo polyline. Tärkein on, että me saadaan se muoto nyt. Että mitoilla ei nyt ole väliä. Me halutaan se muoto vaan. Right-klikki, mennään tuosta toolista pois. Nyt me nähdään, että tästä piirustuksesta, että nämä viivat ovat yhden suuntaiset. Eli valitaan toi viiva, valitaan tämä toinen viiva, ja tässä meillä on tämmöinen tuuli. Constrain Parallel. Eli klikkaa siihen. Nyt viivat ovat yhden suuntaiset. Sitten meillä oli tämä etäisyys. Se oli 50 milliä. Tämä etäisyys oli 30 milliä. Noin. Sitten levyn paksuus oli 7. Klikkaa tuohon, D, ja määritetään se 7 milliksi. Se on nyt vihreänä, fully constrained, homma on ok, plussa. Sitten me sanottiin, että se korkeus on 50 milliä, pädityökalu tosta noin, 50 milliä, painaa ok. Noin. Siinä on tämän osan muoto. Reijät puuttuu. Me nähdään tässä näin, tämä on leikkaus tästä näin. Ja me katsotaan tonne päin, mihin nuolet näyttää. Ja sitten me nähdään tämä. Jos me katsotaan nyt tarkkaan, me huomataan, että tämä mitta, mikä on tässä ilmoitettu, niin se on oikeastaan tosta reunasta. Eli se, kun se seisot tässä näin, niin se on tästä pisteestä. Tästä 16,8 tänne näin ja sitten 50 tonne noin. Ja nyt koska se on tästä pisteestä, niin mä mieluummin piirrän sen sketchin tälle pinnalle. Helpompi kuin että mä piirtäisin sen sketchin tälle pinnalle. Eli täältä noin. Joo, piirretään sketchi tälle pinnalle. Niin saadaan heti merkattu, että 16,8 milliä tonne noin. Käännetään osa. Klikataan se pinta, mille me halutaan piirtää toi sketchi. Create sketch. Noin. Lisätään 2 reikää. Noin. Mikäs reikien koko oli? 20 milliä. Eli tosta noin D-näppäimistöstä. 20 milliä. Right-klikki, mennään pois. Klikataan näihin molempiin ja tehdään niistä yhtä suuret. Noin, nyt tämä toinenkin reikä on myös 20 milliä. Nämä on samalla linjalla, joten valitaan tosta toi ja toi toinen keskipiste. Sitten meillä on täällä tämmöinen constrain horizontal vertical. Klikkaa siihen, näette mitä tapahtuisi. Tästä piirustuksesta ei nyt näy, että reikä on keskellä, se mitta puuttuu, mutta nämä reijät ovat keskellä, eli 50 jaettuna 2, 25, niin 25 tosta noin. Mutta me tarvitaan edelleen nyt nämä external geometry lainit. Siinä on nyt toi ensimmäinen external geometry. Eli tohon pisteeseen, tohon, ja me sanottiin 25, ja noin, ja me sanottiin, että tämä oli 16,8, ja tästä tonne noin 50 milliä. Right-klikki, mennään tuosta Dimension toolista pois, fully constrained, homma on ok, pistetään kiinni. Sitten tehdään vaan pocketti ja roll. Ok. Noin. Nyt on osa mallinnettuna. Kiitoksia.